Mia. Eikö anneta oikein kunnon aplodit Mialle? Harvoin kuulee näin kaunista musiikkia ja tätä me ollaan saatu nauttia koko tuo kohta 3 viikkoa. No itse asiassa 3 viikkoa tulee täyteen. Joo, ja tää on mahtavaa, että Mia on ollut koko matkan meidän mukana ja ajaa vielä viikonkin, jos vaan rebelli kestää. Ja kestää hänen Hondat. Mikä on kyllä ihan ihme. Se oli ihan pakko. No, se on tämmöistä meillä pientä kuittailua koko ajan näistä moottoripyöristä, mutta yhdestä asiasta meillä ei ole kuittailua ja se on Jeesus. Hän on meillä yhteinen voima ja vaikuttaja, joka meitä ajaa eteenpäin ja työntää ja tekee vaikka mitä, että meillä olisi mahdollisuus tuoda evankeliumi tällekin paikkakunnalle. Ja kuulkaa, nyt evankeliumia on tullut tälle paikkakunnalle. Ja tämän 7 kertaa SF-idea lähti siitä, että me käytiin 2010 tuolla Israelissa. Onko jo, kuinkahan moni teistä on käynyt Israelissa moottoripyörällä? ei oo moni. Mutta meikäläinen on käynyt ja kyllähän se oli kuulkaa semmonen ylöstempaamisen fiilinki, kun ajo tuosta vanhan kaupungin porteista sisälle kuule Harley Davidsonilla, niin siinä oli vähän semmonen ylöstempaamisen meininki. Mutta liukasta siellä oli. Täytyy sanoa, että siellä oli kyllä älyttömän liukkaat kadut, kun se oli sitä kalkkikiviä, niin se oli todella liukkaat ne kadut, että ei siellä kovin kauan viihtisi ajaa. Että se, me ajettiin se 10 päivää siellä ja koko ajan oli 45 astetta lämmintä, vähän niin kuin nytkin täällä. Tämä aurinko on näköjään aikamoinen möllykkä tuolla. Mutta tämmöistä keliä meillä on onneksi ollut koko ajan, että meillä on ollut todella hyvät kelit, kun me ollaan ajettu tuolla ympäri maata. Tämä 7 kertaa SF nimittäin tuli justiin tuosta Israelin matkasta, että kun me siellä Israelissa ajettiin se 27 päivää, niin tuli ajatus mieleen siitä, että eikö sitä samaa voitaisiin tehdä Suomessa, että ajetaan täällä Suomessa semmoinen kuukauden ajan ja viedään tätä evankeliumia eteenpäin. Ja mä esitin tämän ajatuksen sitten meidän Kosperadessin hallitukselle. Ja sen takia hallitukselle, koska tämä meidän kerho on jo niin iso, että tämä vaatii jonkunnäköisen organisaatio ja meillä on tässä kerhossa hallitus, joka tekee sitten päätöksiä. Ja sieltä annettiin vihreätä valoa ja sanottiin, että ilman muuta, että tämä on hyvä ajatus. Ja näistä lähdettiin kehittämään ja tämä 7 kertaa SF juontaa nimittäin siitäkin vielä, että meillä oli ensimmäinen operaatio, oli operaatio Jeriko viime vuonna. Ja tehän muistatte Raamatusta, kun israelilaiset kiersi Jerikon ympäri 7 kertaa ja ne muurit sortu. Niin tämä ajatus tuli niin, että mekin kierrettäisiin 7 kertaa tämä Suomi ympäri ja rukoiltaisiin tämän maan puolesta, julistettaisiin evankeliumia niin, että epäuskon muurit sortuu. Mutta sitten me hyvin äkkiä todettiin, että joulukuussa on jo aika liukasta, että siinä olisi niin kauan mennyt ja sen takia me ajateltiin, että no ei tässä mitään hätää, että otetaan kerran vuodessa ja 7 vuonna. Ja tämä on nyt toinen vuosi, kun me ollaan liikkeellä ja meillä on tämä operaation nimenä nyt Selvä reitti, joka tarkoittaa sitä, että me halutaan muistuttaa kaikkia, että kännissä ei kruisailla, eikä ajeta sitten ympäripäissään, eikä tarvitse olla niin ympärikkäpäissään, mutta mieluummin ihan täysin raittiina ja selvänä, niin se on paljon turvallisempaa ja ajamisestakin nauttii paljon enemmän. Ja tämä perustuu taas siihen, että meidän kerho on päihteetön kerho. Tämä on 33 vuotta vanha kerho ja tämä on koko se historia ajan ollut päihteetön kerho. Ja se on oikein meidän sääntöihin kirjattu, että kun kannetaan näitä liivejä, niin ei esiinnytä päihtyneinä eikä örvelletä tuolla miten sattuu. Ja tämä 7 kertaa... SF niin on myös sellainen, että me ollaan tämän Selvä reitin teemoilta myös kertomassa siitä, että kuinka me ollaan löydetty selvä reitti tässä elämässä ja sitten vielä tuonne iankaikkiseen elämään asti. Jeesus itse sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä ja tätä tietä me halutaan seurata Jeesus tietä ja mennä sinne elämään. Ja nyt me kuullaan muutamia todistuksia tässä laulujen lomassa ja mä haluaisin pyytää, nyt kannattaa olla nimittäin ihan oikeasti tarkkana, tulee tästä läheltä ihan Jarkko Eskola
tulee todistamaan, kuinka hän on löytänyt selvä reitti ja mitä se tarkoittaa hänen elämässään tällainen selvä reitti. Joo, rauhaa teitille. Itse mä oon kyllä ihan hyvästä korista ollut sillä ja ei mulla ole siinä mitään ongelmaa, mutta mä oon aina tiennyt, mikä on Jeesus ja mikä on Jumala on. Ja oon käynyt rippikoulut ja kirkossa käynyt ja aina. Mutta sillä lailla, että se asia ei ole ollut niin kuin sydämen asiana sillä lailla, että se on vaan mennyt niin kuin rutiininomaisesti. Eikä ymmärtänyt sitä ja eikä elänyt sen mukaan ikinä sitten. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun itse Raamattukin sanoo, Johannes 14.6 sanoo, että ei kukaan tule isän tykö muuta kuin minun kautta, niin sanoo, Jeesus sanoo. Niin se just itse tajusi sen myöskin, että se Jeesus täytyy nousta täällä sydämessä myöskin ylös. Ei se auta vaan, että sitä toistetaan ja uutta, mutta se täytyy täällä sydämessä myöskin nousta. Ja itse kun olin tuolla rukoilemassa, mä olin 50 täyttänyt juuri silloin ja niin kuin tavallaan pyydettiin, että mutta kysyttiin, haluanko mä ottaa Jeesuksen vastaan, niin ihan itse pyytää henkilökohtaisesti tunnustaa syntinsä, että olen rikkonut Jeesusta ja Jumalaa vastaan rikkonut ja pyytää, että Jeesus tuu mun sydämeeni, niin se vasta mun muutti henkilökohtaisesti. Että ennen se oli semmoista vaan niin kuin puhehelinää, mutta sit se oikein niin kuin muutti ihmisen. Niin esimerkiksi multakin jäi kirosanat, multa jäi vallan pois ja verenpaine multa laski, kun sitä on seurattu pitkän aikaa mun verenpainetta, niin se on ihan selvästi laskenut, että on niin kuin konkreettisesti tullut sisäinen rauhaa. On multa, ja sitten niin, ja enkä mä ennen niin kuin halunnut esimerkiksi Jeesuksesta kenellekään puhua, vaikka mä oletin, että mä olin niin kuin ihan uskovainen, en mä halunnut todistaa, enkä mä tämmöiseen paikkaan olisi varmaan ikinä tullut todistamaan. Mutta nyt se, kun Raamattu sanoo, että siinä saa niinku uuden voiman, niin se tulee sinne uusi voima ihmiseen, että sit pystyy, niinku, pystyy puhumaan koko asiasta ja pystyy todistamaan siitä. Et kyllä sitä niinku, ja sitten kun talvella mulla kävi sillä lailla, että mä loukkasin jalkani, kun meni jalka poikki, että ei sitä kannata ikinä lykätä sitä pelastuksen asiaa, koska koskaan ei tiedä, koska se viimeinen päivä on. Että tänään on pelastuksen päivä, sanoo Billy Grahamkin, että sitä ei kannata lykätä, että ottaa vaan Jeesuksen sydämessä, niin se muuttaa kylläkin, että ei muuta kuin rauhaa teitille. Kiitoksia. Tänä päivänä auttaa Herra ihan meitä jokaista. Ja tämä on niin kuin varma, huomisesta me ei tiedä, mutta tämä on totuus tälle päivälle. Ja kun te näette näitä Gospel Riders, muuten tosi hieno logo vai mitä mieltä ootte? Antakaa aplodit logolle. Niin tosi hieno tuo logo meillä, niin kun te näette näitä logolla varustettuja ihmisiä täällä, niin ottakaa hihasta kiinni ja kysykää vähän, että mitenkä tämä pelastusasia oikein varmistus hänen omalla kohdallani. Niin me kyllä mielellään kerrotaan teille, että kuinka me ollaan itse tultu uskoon ja mitä tämä Jeesus oikein tässä välissä. Kyllähän jokainen meistä varmaan uskoo Jumalaa, mutta mitä tämä Jeesus tässä välissä merkkaa oikein, niin varmaan moni kertoo teille, että mitä se siinä merkitsee siinä välissä. Koska Raamattu sanoo ihan selkeästi näin, että ainoastaan Jeesus on välimies ihmisen ja Jumalan välillä ja hänen kauttaan meillä on pääsy iankaikkiseen elämään. Mitään muuta mahdollisuutta ei ole ihmiselle annettu. Ainoastaan tämä niin paljon kiistelty persona, Jeesus Kristus, on ainoa tie. Mitään muuta tietä ei ole. Mutta moni on kysynyt muuten sitä, että millä me rahoitetaan tätä 7x SF:ää. Niin mä oon aina en sanonut näin, että mä oon pannut aina käden tällä lailla ja yhtäkkiä siihen on tullut 20 €. Että ihmiset on halunnut antaa meille 20-vuotiaita, nimittäin 1 20-vuotiaalla evankelista pääsee eteenpäin taas 1 pykälä. Ja näin me ollaan jatkettu tätä matkaa ihan tänne asti. Aikamoinen temppu muuten. Mutta että se on mahdollista, että kun sanotte vaan mulle, että näytäpä sitä kättä ja paatte 20 siihen, niin Herra saa väkevän kiitoksen siitä ja me päästään jatkamaan evankelimin levittämistä tässä maassa. Tämä ensimmäinen laulu, minkä mä laulan, niin tämä laulun nimi on Kuljen valoon, kun laulun sanoma.
Ihminen, miksi tulluuteen sä tartuit? Sielusi, sä annoit maailmaa. Synti peitti tahdoin kuvan Jumalan. Luomistyö sai valtan katkeraan. Luojan kuvan perellä. Toimasi, miksi annoit synnin huumaa? Heitit hukkaan kaiken arvokkaan. Tuska kantoi mustaan yrtti tarhaan. Synti maksun aikana. Risti Golgatalta loista sieluun pimeä. Valon kulje katso Kristin Herran häpeää. Siinä apusi parhain on Jeesus aina muuttumaton. Hän puhdistaa Luojan kuvan. Laulan seuraavaksi teille tämmöisen laulun. Mä muukalainen olen täällä maassa murreinen. Kuunnellaan laulu sanoa. Mä muukalainen olen täällä maassa murreinen. On kotimaani tuolla kyllä tähtein pilvien. Mä sinne olen matkalla. Ei vielä koti näy. On taivaskin niin tähdetön ja myrsky tuuli käy. On yksin heikko lankea ja uuvon kesken tien. Siis kätes Jeesus voimakas anna. Kun nostan katseen ylöspäin on siellä ristin puu. Ja sieltä katso ihmeellinen, valo heijastuu. Ei enää matka raskasta, jo kotiportin näen. Saan uutta voimaa ylhäältä, voin jatkaa eteenpäin. On paita polku rakas, niin se onhan kotitie. Siis käsi Jeesus kädessä. Koittaa päivä ihmeinen ja muukalainen vaan. Saa vaihtaa matkasauvansa jo kuunuun ihanaan. Oi helmi portti auki on, mä kotiai jo saan. Ei enää matkan vaivoja, ei tappioitakaan. On voittajana perillä. Arvosta Jumala, siis kiitos Jeesus avustas tiellä. Aamen. Tämä on meidän kaikkien rukous, että sääkin ystäväni olisit eräänä päivänä siellä taivaan kodissa meidän kanssa, kun Jeesus tulee ja noutaa meidät täältä omansa taivaan kotiin. Ja jos sä haluat olla siellä eräänä päivänä, niin sun pitää tulla tänä iltana Jeesuksen luo ja pyytää häneltä synnit anteeksi. Ja se on ihan ilmainen homma, se ei maksa mitään. Ne synnit saa anteeksi ihan ilmaiseksi. Tässä vaiheessa mä oon allekirjoittanut Aura Helluntain seurakunnan puolesta. Toivotan koko Gospel Ridersin joukon enemmän kuin sydämellisesti tervetulleeksi. Ihan tässä samaa hengenvetoon sen verran kerron omasta elämästä. Vaikka mä oon tämmönen nuori
keski-ikäinen, pikkusen pyylevä, kaljuuntunut kaveri. Niin mä väitän, että sä oot tänä päivänä vaaravyöhykkeellä. Jos sun elämästä puuttuu todellinen suunta, sä saatat siellä jossain puskassa hirveen rohkeita jätkää näytellä kantaa sitä kuuluisaa suomalaista lemmikkieläintä mäyräkoiraa kainalossa hakee rohkeutta elämää. Mäkin luulin, että se elämä löytyy viinapullosta, keskikaljasta, kokoon puristetusta kämmenestä, kunnes tuli päivä minun elämässä, että taivaan isä nosti vintiöseinälle. Joutu painaa lumpiot lattiaa, huutaa sydämensä pohjasta. Mä kurja, paskapää, auta mua. Ja mä seison tänään tässä. Sä saatat ajatella, että mä oon ahdasmiehille mielinen hihuli, vanha-aikainen. Mä oon päivitetty versio tänä päivänä. Mä oon Jeesuksen oma ja ylpeä siitä. Mä oon matkalla taivaaseen. Minne sinä, hyvä ystävä, olet tänä iltana matkalla? Kahta tietä et mene taivaaseen. Ja mä sanon suoraan sulle. Sä et mene sinne vinettopullo povessa. Sä et mene sinne huoraamalla, homoilemalla. Sä menet Jeesuksen kalliilla maahan asti vuotaneella verellä merkittynä kerran perille. Amen. Nyt tää saarnamies lopettaa ennen kuin lähtee lapasesta, kun vanha viritetty mopo. Nyt Olli, sulla on kans oma tarinansa ja Olli on tuosta Turkusesta. Salosta se on sieltä. Nyt mä sanoin kyllä ihan tosi pahan sanan. Onko se sama, niin kuin Helsingillä on tuo Korkeasaari, niin meillä on tuo Pietarsaari, niin vähän sama meininki. Mä olen Olli Juhani ja se ruotsiksi on Olle Juhan, englanniksi John Oliver, se on hieno, ja sitten venäjäksi on Oleks Jekorov. Mutta nyt mennään siihen asiaan. Mä oon ollut yli 10 vuotta tässä Kospeeraides hommassa ja mulla meni pitkän aikaa hyvin ja sitten mä löysin semmoisen elämäni rakkauden, tai mä luulin silloin, että se on mun elämän rakkaus. Ja silloin alkoi semmoinen pikkainen luisu, ja mä menin aika lujaankin siinä yhdessä vaiheessa. Oli aika kosteeta, ja semmoista siinä ei ollut mitään muuta kuin se lasinen rakkaus, sanotaan näin. Siinä mennäisi henkikin väliin lähteä, kun mennäisi tuolla keittiön veittistä, ja kaiken näköistä tämmöistä pientä oli, pientä. Sitten mä jotenkin sitten kuitenkin, joku pieni itu oli tuolla takaraivossa, että Jumala on olemassa. Mä tiesin, että Jumala on olemassa ja Jeesuksen kautta pääsee Jumalan omaksi. Ja mä jätin tämän kaiken tämmöisen kauhean, silloin tuntui hauskalta kaikki tämä, oli värivalot ja oli tanssia ja laulua ja hyviä kavereita mukamassa. Sitten mä löysin, oliko se 2001? Joo, vaimo nyökkä. 2001 mä löysin 580 kilometrin päästä uskovan vaimon. Ja sekin oli ihan semmoista johdatusta, että mä löysin vaimon, uskovan vaimon nimenomaan. Ja niin kuin Raamatussakin sanotaan tämä, että tie, totuus ja elämä. Niin mä olin kanssa siinä tien haarassa silloin yhdessä vaiheessa. Kun tonne menee semmoinen kauhea mäki, missä on kiviä ja kaiken näköistä, tuon näkyy värivaloja. Totta Mooses, mä otan sen värivalot. Mutta kuitenkin mä palaan takaisin siihen ja otan sen pienemmän tien. Mutta sieltä mäen päältä, sieltä näkyykin kirkas valo ja siellä on se todellinen paratiisi ja usko. Ja oikeastaan tämä usko pelasti mut kaikelta siis. Ihan kaikelta semmoiselta pahalta. Ja sit mun nykyinen rakas vaimoni vei mut Joensuun vapaakirkkoon. Ja arvakkaan oliks mä ihan hoomoilasena, kun siellä ruvettiin rukoilemaan. Ja kaikki painoi päänsä tälleen näin. Ja se jatkuu. Ja mä katon tälleen näin. Eikö ne jo lopeta? Jatkuu. Koska ne lopettaa? Ja joku mumisee siellä ihan omituisiin. Ja mä ajattelin, ei tää on mun paikka. Apua. Että jos tämä usko on tämmöistä, niin mä sekoon kohta kokonaan tässä.
Mutta siitä se sitten vaan lähti ja usko vahvistuu ja vahvistuu koko ajan. Ja nyt mä katson tuota nuorisojoukkoa tuossa, kun ne menee mäyräkoirat kainalos, niin mä näen ihan selvästi itteni samanikäisenä tuossa samassa tilanteessa. Ja mä tosiaankin rukoilin nuorison puolesta ja kaikkien näiden mäyräkoirien kantajien puolesta, että ymmärtäisi lopettaa ajoissa. Ettei tulisi mitään semmoista peruuttamatonta tehtyä. Ei siinä tarvitse kuin yksi nyrkin isku, niin se on elämä siinä. Ja rukoillaan kaikki näiden ihmisten puolesta ja siunataan heitä. Ei vihata missään nimessä. Autetaan heitä kaikilla tavoilla siihen taivastielle. Jumalan siunasta teille. Tosissaan me ollaan lähdetty liikkeelle sillä siinä tarkoituksessa myös tänään, että joku voisi tulla uskoon, antaa elämänsä Jeesukselle. Ja se jos mikä on semmoinen harrikkaakin parempi tarjous tai ostos. Että harrikka on kiva ostaa kaupasta ja tuolla lailla, mutta kun tämä evankeliumi tulee, niin tämä on sillä lailla, että tämä on ilmasta ja se on vielä parempaa kuin harrikka. Valkoisin siivin tuo kyyhky kohoaa, valkoisin siivin kohti taivasta, puhtoisin siivin se matkaan noustassaan. Tuo Jeesuksen tuon uhripariksaan. On taakse jäänyt tuo elo onneton, kun veri puhtaaksi siivet sai. Nyt lentää voin mä siivin puhtoisin, tuon rakkaan Jeesuksen ja enkelteen. Jotka kotikutson sai ennen mua, kun seurakunta näin ylös temmata, vain silmän räpäys on hetki tuo. Arto Koivukoski, olepa hyvä, meidän Kosperäidessien biker pastori. Ja kiitos. Hieno nähdä teitä kaikkia täällä aurassa, tässä aurinkoisessa iltapäivässä. Ja hieno juttu. Mä olen ollut pikkupojasta lähtien motorissa tai mieltynyt moottoripyöriin ja tykännyt kauheasti niistä ja haaveillut pikkupoikana, että mulla olisi tuollainen ainakin 1000-kuutioinen moottoripyörä ja se oli mulla unelma ja nyt se on sitten jo monta vuotta ollut toteutunut. Eli mä olin tämmönen niin kuin, mä olen ollut kestomotoristi. Mut tänä päivänä mulla on myös toinen semmoinen sydämen rakkaus ja se on tietysti Jeesus Kristus. Mut aina mä en oo ollut tämmönen Jumalan hullu niin kuin mä nyt oon. Mulla on ihan ylpeyden aihe, että mä saan kantaa tämmöstä kerholiiviä, ihan parasta kerholiiviä ja ristinmerkkiä selässäni. Mitä meillä on ihan oikeesti oikein hyvä asia, minkä puolesta me ajetaan. Meillä on aito asia.
Ja se on Jeesus Kristus ja hän on ikuinen, hän on vapahtaja, hän on jotain niin fantastista ihmiselämässä kuin ikinä olla voi. Ajattelen, mä olen Pyhän Hengen kanssa, aina kun mä ajan tuolla kypärä päässä, kypärän sisällä on mun rukoushuone ja mä mietintämyssy on päässä siinä tuo kypärä ja mä olen Herran kanssa kahdestaan ja siunailen ihmisiä ja rukoilen ja teen siellä asioita Jumalan kanssa, Pyhän Hengen kanssa. Se minkä takia mä olen siis motoristi, mä olen uskova motoristi, se johtuu siitä, ja mä haluan teille yhdestä Jumalan sanasta puhua tänään täällä torilla, ja se on Jeesuksen lausuma, yksi ajatus täältä Johanneksen evankeliumista. Se on täällä 15. luvussa, ja se kuuluu näin se ajatus. Kuuntele tarkkaan. Ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät, ja asetin teidät sitä varten, että menisitte ja kantaisitte hedelmää. Te ette valinneet minua, sanoo Jeesus. Me emme siis ihmisinä perimmäisessä mielessä voi itse tulla Jeesuksen luokse. Emme voi tulla milloin me tahdomme tai yhtäkkiä vaan päättää tulla uskovaiseksi. Sillä Jeesus Kristus sanoo, että hän valitsee itselleen seuraajat. Ja kun Jeesus valitsee itselleen seuraajaa, hän koko ajan aktiivisesti tekee työtä. Nytkin täällä torilla tänä iltana, mä tiedän sen, että Pyhä Henki etsii joitakin sydämiä voittaakseen heidät itselleen. Kun minä nuorena Jeesus löysi minut, niin mä olin kovasti kova vastustamaan Jeesuksen kutsua. Kun Jeesus oli valinnut minut ja halusi minut omakseen, mä kovasti vastustin sitä. Mä en olisi millään halunnut tulla Jumalan omaksi, mutta Jumalan hyvyys veti minua parannukseen, niin kuin Raamattu sanoo. Jumala hyvyydellään veti minua luoksensa ja niin minä sain tulla hänen luokseen ja tulla Jumalan omaksi ihan konkreettisesti. Tulla tuntemaan vapahtajani, tulla tuntemaan pelastajani ja kokea sen, kuinka ihmeellistä on tulla ja saada syntinsä anteeksi ja tulla sovitetuksi. Te ette valinneet minua. Antais poikien mennä ensin kai tosta ja peräytellä noilla mopoillaan, niin ottaa vähän ääntä. Kun Jeesus kutsui, tai ennen kuin mä tulin tuntemaan Jeesuksen, mä siis ajelin kovasti myöskin moottoripyörillä. Mä muistan semmoisenkin kerran, kun me oltiin matkalla tonne pohjoiseen Kontion ralliin ja kovasti kauniissa kesäyössä matkattiin kohti laskevaa aurinkoa ja niin ajettiin ja se aurinko ei koskaan laskenut, vaan se alkoi nousemaan, koska oli yötön yö. Ja niin me saavuimme sinne Inarijärven rannalle ja vietimme siellä kovasti kosteata viikonloppua ja ajattelimme, että se on kivaa. Ja eihän se niin kauhean kivaa loppujen lopuksi ollut. Sunnuntaina ajattelimme lähteä ajamaan kotiin päin, kunnes siellä portilla onneksi oli viisaat järjestäjät, jotka olivat sinne järjestäneet puhalluksen ja niinpä sitä lähdettiin saunomaan muutamaksi tunniksi ja päätä selvittämään. Onneksi oli silloin jo valistunutta joukkoa järjestämässä tuota tilaisuutta. Ne oli sellaisia kosteita bileitä ja kuljettiin ja käytiin niissä sen ajan sikamiittingeissä. Ja se oli semmoista. Tämä on kovin toisenlaista. On porukka, jonka kanssa kuljetaan ja kehutaan Jeesusta toreilla ja halutaan suositella häntä kaikille ihmisille. Sillä me tiedetään, että usko tulee kuulemisesta
Ja näin Jeesus pääsee valitsemaan itselleen seuraaja. Koko ajan, kun me julistamme evankeliumia, usko syntyy kuulemisesta. Kun sä kuulet evankeliumia, sinussa alkaa syntymään usko. Ja pikkuhiljaa, niin kuin Olli täällä todisti, että kyllä se siitä pikkuhiljaa se usko alkoi kasvamaan ja kasvamaan. Ja niinhän on meidän porukassamme ja ihan oikeasti uskoo Jeesukseen ja Jeesus on hänen Herransa. Kiitos Jumalalle. Se on ihmeellistä, kun Jeesus on valitsemassa itselleen seuraajia, hän kaiken aikaa tekee siellä työtä teidän sydämessä, joka ikinä kuuntelee tätä todistusta, joka ajattelet ja epäröit näiden asioiden keskellä. Tiedä, Jeesus on valinnut sinut itselleen seuraajaksi. Sun täytyy suostua siihen. Ainut mitä me voimme tehdä tämän valinnan suhteen on se, että me vastustetaan sitä. Ja sitten kun me vastustetaan sitä, niin me pysytään erossa Jumalasta. Mutta jos me sanotaan, että okei, Jeesus, mä haluan vastata myönteisesti tähän kutsuun. Ja me kumarrumme, nöyrymme hänen edessään. Sinä hetkenä, kun me nöyrymme, meistä tulee Jumalan lapsia. Me uudesti synnymme Jumalan hengestä ja meistä tulee Jeesuksen seuraaja. Onni, ilo ja rauha täyttää sun sydämen. Se on kokemusperäinen juttu, kun Jeesus tulee ja uudesti synnyttää sinut elävään toivoon. Se ei ole huuhaata. Mä oon 30 vuotta yli seurannut Jeesusta ja kokenut väkevämmin ja voimakkaammin sen, että hän on todella se elämisen arvoinen juttu tässä maailmassa. Hän on elämän tarkoitus. Ei ole mitään suurempaa tarkoitusta. Jos sä kuljet tuntematta totuutta, tuntematta Jeesusta, niin mä voin kertoa sulle. Sä tulet olemaan kysymysmerkki elämäsi loppuun asti, että koskaan et tule tuntemaan totuutta, ellet sinä tule persoonan luokse, jonka nimi on Jeesus Kristus, maailman vapahtaja. Sillä mä oon vakuuttunut siitä, kun sä hänen luokseen tuut, sä koet, tää on se juttu. Tässä se on. Tää on se löytö. Se löytyi. Ja mä koin, että mun elämäni löysi vastauksen. Hän on vastaus. Hän ei turhaan sano, että hän on tie, totuus ja elämä. Tie, totuus ja elämä. Mä ajetaan selvää reittiä. Mä ajetaan selvää tietä taivaaseen. Se on meidän teemamme tänä vuonna. Selvä reitti. Sullekin on tarjolla selvä reitti taivaaseen. Sä voit löytää sen. Liity tähän ristinhullujen joukkoon. Ja ihan oikeesti koet, että tää hullutus kannattaa. Tää kannattaa sun elämääsi. Se nostaa sun. Liity tähän ihanaan ristin sotilaiden joukkoon. Mä haluan toivottaa sulle tähän etsintään kaikkea Jumalan siunausta. Ja ennen kaikkea sitä, että sä löydät. Sillä Jeesus on ihan näillä hetkillä valitsemassa sinut. Sinut, joka kuuntelet. Te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät. Sä tuut valituksi, vastaat myöntävästi. Siinä se on. Aamen. Arvoisa juhlakansa. Mäkin haluan todistaa siitä, että Jeesus on Herra. Hän on minut pelastanut ja tässä on näitä pyöräjätkiä ja naisia paljon, niin mäkin olin nuorena semmoinen, kun oli huono itsetunto, niin aloittelin kaljalla siinä 15-vuotiaana. Ja olin aina sitten semmoinen, että mä halusin olla kova jätkä, niin semmoinen, että joka vetelee turpiin ja tällaista, niin kuin moni nyt haluaa olla siinä iässä. Ja sitten ajauduin sitten vähän väärään seuraan ja seura tekee kaltaiseksi, niin kuin sanotaan, ja Raamattukin sanoo, että huono seura, hyvät tavat turmelee. No en tiedä, onko niitä hyviä tapoja nyt niin koskaan ollutkaan, paitsi mitä nyt pyhäkoulussa pentuna opetettiin. Mutta se johti siihen, että tuli ongelmia viranomaisten kanssa, ja ne pistivät mut linnaan sitten. Vuonna 80 ensimmäisen kerran linnaan, ja siellähän löytyi sitten kavereita, jotka ties miten nämä asiat menee. Ja siellä kaikki oli sillä lailla niin kuin siloteltu kullalla, eli ei ollenkaan puhuttu näistä ongelmapuolista niinkään paljon, vaan kaikilla oli paljon rahaa ja oli onnistettu keikkoja tekemisissä ja näin poispäin. Mutta se kyllä se vähän ihmetteli sitten, että kyllä se joku on pieleen mennyt, kun ne siellä linnassa oli. Mutta minä olin sieltä tullessani, mä olin valmis rosvo, mä sanoin meidän isä ukolle, että mä haluan rikolliseksi.
Että se oli, sä olet älä nyt poika, että mietinyt vähän aikaa, mutta ei tässä ole mitään miettimistä, se on hieno homma. Ja silloin vähän kiinnosti noi, mutta silloin onneksi ollut tuolla maalla, niin näitä moottoripyöräkuvioita, mutta kiinnosti nämä tällaiset pahat kerhot, enkelit ja kaikki tällaiset, niin jos olisi siinä tilanteessa ollut, niin mä olisin varmaan lähtenyt niihin mukaan. Kiitos, Jumalalle ei ollut. Mä en ikinä ole ollut mikään kova jätkä, mä oon ollut semmonen herkkä ja herttainen melkein niin kuin aina. Ja sitten sen linnasta tulon jälkeen olin edelleen huonossa seurassa ja aineita tuli mukaan lisää, huumausaineita ja tällaista. Ja tietenkin sellaista pikkurikollisuutta ja rähjäämistä yhteiskunnan kanssa ja taas mentiin linnaan. Mut siellä, sitä ennenkin oikeastaan jo Jumala alkoi kutsua, oli etsikoaika päällä ja kävelin siinä naapuri-isänänkin kanssa juttelemassa, että mitä se usko oikein on, jos minustakin sellainen tulisi joskus. Ja sanoin, että no kyllähän se hieno homma on, että kyllä hänen mielestä Jumala nyt vetää sua. Ja sitten sieltä linnasta pääsin tuossa, ei kovin kaukana varmaan Köyliöokka, niin pääsin sieltä ja juhliminen alkoi siinä, juhlittiin 3 päivää oikein kunnolla. Ja sitten niin mä havaitsin itseni, että mä oon semmoisessa jossakin epämääräisessä porukassa ja itkin vaan hillittömästi. Mulla oli niin paha olla. Ja mä tiesin, että siinä oli ihan sata varma, että nyt mä voin tulla uskoon. Ja seuraavana aamuna sitten mä soitin sille saarnamiehelle ja mä osuin silloin Seinäjoelle, niin soitti yhdelle toiselle. Ja se tuli käymään mun ja mun siskoni luona. Ja hän selitti mulle, näytti semmoiset traktaatit, missä oli kuilu, josta tuli tulen lieskat ja silta, ristinmuotoinen silta yli. Ja sanoi, että tätä sinä tarvit Jeesusta Kristusta. Ja mä sanoin, että okei, että tehdään niin ja rukoillaan. Ja sitten me rukoiltiin ja minä sanoin ne klassiset sanat, mitä moni on sanonut, että jos sinä Jeesus oot olemassa, niin mä oon valmis lähteä seuraamaan sua. Ja hän julisti synnit anteeksi, samalla systerinikin uudistui siinä, oli ollut teini-ikään asti uskossa, mutta vähän siinä harhaillut. Uudistui siinä ja on edelleen uskossa. Kiitos Jumalalle. Ja siitä lähti minun tie, siitä on 26 vuotta aprillipäivänä. Mutta ei tämä mitään aprillia ollut, tämä on ollut täyttä meininkiä koko ajan. Mä oon ollut semmoinen aika pässinpää ja oon vieläkin takkunen, kovapäinen, semmoinen kaikki mennään kantapään kautta. Että se on monenlaista ollut tuossa uskokin taipaleella, mutta Jeesus Kristus on ollut uskollinen. Mä haluan siitä todistaa ja hänen verensä muuttavasta voimasta kenelle vaan. Ja kiitos siitä, että saa olla uskossa ja mä uskallan väittää, että ei sellaista ihmistä ei löydykään, joka elämänsä Jeesuksella antaa, että sen sanoisi, että kylläpä oli typerä temppu, että miksi mäkin tuohon retkuun meen. Ja kaikki, ja kaiken näköistä ihminen on semmoinen, että kaikki muu käy, mutta ei käy Jeesuksen Kristuksen armo. Ilmaiseksi tarjotaan, ajatelkaa, paikkaa iankaikkisuudessa taivaassa. Niin monet on valmiita viettämään iankaikkisuuden täällä maan päällä, jos tää pysyisi. Maksamaan siitä miljoonia, miljardia, jos sais elää tässä matosessa maailmassa iän kaiken. Hullua, sanon minä. Jeesus antaa elämän ja tämä ilta on se ilta, jolloin sinuakin kutsutaan. Älä missaa, hei. Ei näitä kutsuja iän kaiken jaella. Kerran tulee päivä, että nämä loppuu. Ei ole enää saarnaa missään. Kukaan ei julista evankeliuma Jeesuksesta. Silloin tulee äitiä ikävä. Mä oon ihan varma siitä. Mutta tänään on armo. Tänään löytyy Jeesus Kristus. Ota se vastaan. Ei maksa mitään. Amen. Otetaan laulu Minä elän. Ja sitten sen jälkeen vielä yksi laulu. Kädet ilmaa, nainen nostaa. Ilo loistaa silmistään. On kokenut jotain suurta, jota ei voi käsittää. Vireltää pyörätuoli, jalallansa potkaisee. Voiton tanssi voi alkaa, hän äänen riemuitsee. Minä elän en enää minä, vaan Kristus minussa. Minä elän en enää minä, vaan Kristus minussa. Minä elän en enää minä, vaan Kristus minussa. Minä elän en enää minä, vaan Kristus minussa.
Alla raskaan velkataaka, nuori mies kipuilee. Voiko täältä mitään saada, jotain itselleni tee. Käsi raamatun jostain löytää, sitä hiljaa selailee. Ääni kuuluiko jostain, susta aivan uuden tee. Uuden tee, minä elän en enää minä, vaan Kristus minussa. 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 Uskon tietää, joka kulkee, ei pelkää kuolemaa. Jos sairaus häntä painaa, silloin Jeesus lohduttaa. Sua sylissään tahto kantaa, joka ole väsynyt. Kohti taivaan kultarantaa, sieltä pois on kärsimys. Minä elän en enää minä, vaan Kristus minussa. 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 Näin on äreet. Amen. Vielä yksi laulu. Laulu nimeltään Sydän Jumalan, sen mä oon omistanut velipojalle, joka kuoli 1,5 vuotta sitten. Hänellä oli etsikunnan aikoja paljon nuorena 2 kertaa ja 3. kerta oli pitkä, kesti noin 10 vuotta ja sitten noin 1,5 vuotta ennen kuolemaansa häneltä tuli kuolin tekstiviesti, että nyt Jeesus Kristus on Hannu Heikin Herra. Elikkä hän tuli uskoon ja jutteli hänen kanssaan sitten vielä. Hän käytti kaiken näköisiä aineita, niin hän oli selvinpäin ja oli onnellinen mies. Ja ilo oli vilpitön. Että Herra on uskollinen myös tässä kutsuhommassa. Mutta saattaa olla, että kaikki ei kutsuta 10 vuotta. Laulu hänelle ja laulu teille kaikille, jotka kuulette tämän laulun. Kuka oletkin, mitä kaipaatkin, sua odottaa, kädet mestarin. Kuka oletkin, mitä mietitkin, sulle sykkii sydän Jumalaan. Missä kuljetkin, mitä etsitkin, yhä odottaa, kädet mestarin. Kuka oletkin, sinä pieninkin, sulle sykkii sydän Jumalaa. Vaikka kiertäisit taivaat ja tähdet ja kuu, vaikka kääntäisit pilvet ja maat, vaikka kieltäisit hänet, uskokoon nuo muun. Sulle sykkii sydän Jumalaa. Yeah.
vaiheetkin, mitä etsitkin, mitä kaipaatkin, sinä pieninkin, kuka oletkin, mitä mietitkin, sulle sykkii sydän Jumalaa. Sulle sykkii sydän Jumalaa. Amen. Kuningaskalastaja kiittää. Siunausta kaikille ja nähdään. Päättääkö HD-mies? Ei, mutta päättääkö HD-mies? Ei kautta, ei kautta. 2-1 Honda vastaa HD. Lauletaan. Vedetään semmonen laulu nyt, hei, kun tässä puhuttiin Herran hulluista, niin niitähän me ollaan, eikö? Pysytään loppuun asti Herran hulluina. Herran hullu on tämä meidän Encore-laulu. Aina uudestaan. Herra sanoo, hullukaan ei tältä tieltä eksy, niin helppo yksinkertainen se on. Riittää kun on sydän ristin verellä pesty, se pelastuksen takaa taivaan portit auki on. Siksi hulluus Jumalan on viisautta suurta, ja jokainen sen vastaanottaa voi. Uskomalla Jeesuksen saa elämäänsä uutta, rauhan jota mistä muualta ei saada voi. Yksinkertainen se on. Mittatilaus työnä meille pelastus on tehty. Mestarina kuninkaamme Jeesus Kristus on. Herran hullu laulaa. Tahdon olla Herra hulluusi sun. Tahdon olla Herra hulluusi sun. Aina uusi.
Vieras, kalastajat tänään kokoonpanossa Markus Liukkonen, Olli Voltti ja mä oon Ilpo Salo. Olette ihania. Leila oli tyttö tän kaupungin, Jeesuksesta kertoi mullekin. Kitara soitti ja lauloi niin, että kaikki me häntä ihailtiin. Kaikki murheet me jaettiin, vaikeina hetkinä tuettiin. Kolhulta ei säilynyt Leilakaan, elämä näytti. Ja toiseen suuntaan kulkemaan. Maailma tarjosi parastaan, uskoi hohteeseen katoavaan. Miksi lohtua aitsa siitä, mikä ei ikuisesti riitä? Miksi et jo kotiin palaa? Kuitenkin ikävöit salaa. Miksi lohtua aitsa siitä, mikä ei ikuisesti riitä? Miksi et jo kotiin palaa? Kuitenkin ikävöit vaan kipua kantahan sielussaan. Vain Jumala kaiken voi parantaa, haavat sydämestä puhdistaa. Isä odottaa tuhlaaja tyttöhän, joka sinettiä kantaa sydämessään. Isä ei hylkää millään.